No niin, ja morjesta vaan kaikille, se on TVSlä ja Solberi, ihme kyllä. Pelaamme Minecraftin Battle Mini Gamea. Pitkästä aikaa. Milloin viimeksi on? Sitähän ei ole kukaan kysynyt. Ei. Ei ole kukaan kysynyt ihan omaa toivosta. Ei niin. Joo, ja voi sanoa, että mä oon ihan paska tässä koko minipelissä. Enkä sano syyksi sille, että mä en oo pelännyt tätä pitkää aikaa. Paitsi no mä vähän niinku sanoin, että mä en oo pelannut tätä pitkää aikaa. Forget! Mitä näet noin paska? Mulle on ihan sama, kuka sanoi, että mä oon paska, kunhan mulla on hauskaa. Kaikki, jotkut pelaa vaan niin tosissa. Tai kuulostaa just jotain syvälliseltä joltain YouTube-tältä. Koska joka on just sellainen ihme, mulle ei ole vasta hyvä YouTube, että siis on silleen, kiusaamista ei saa tehdä. Kyllä. Toi kuulosti just tollaselta. Multa puuttuu vielä chestplate. Tollanen samanlainen perustelu siihen, miksi pelataan aina mun kanssa. Joo. Well. Ai saari, jos tein kiinni. Tähän on hyvin eeppistä. Apua! Aattelin, mulla on musiikit päällä. Mä inhoon niitä musiikkeja. Hei, tää on aika semmonen kunnon sotamusiikki. Missä nää oot? Tää musiikki sopii kyllä todella hyvin tähän. Dun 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 dun. Hei, joku liittyy. Hei, tää musiikki loppui eeppisyydestä hirveeksi. Dun dun dun. Joku liuta. Mä otin kuvaan tosta, koska mä screenshotin sun niin nikistä vaan tossa, kun mä olin niin varma, että sä huomaa. Joo, en huomannut yhtä. Hui! Eeppinen musiikki, mihin sä katosit? Ei silloin ollut enää motii. Ei näköjään. Ai saarnoista on kinkkupitsit. Miksä? Jos mä osasin ampua etes. Halloween on kyllä huonoimmat. Miksi? Miksi jotkut haluaa oikeesti pelata tätä mappia? Mä oikein pidä tästä yhtään. Mä ei tästä edes erota aseitakaan. No, yeah. Mä en edes tiedä mitään puuhaa, kun saa jotain ihme vihreitä limaa. Ja tuota on yrjänyt siihen. Yrjö! Hei, mä saan sen tän jonkun ase. Pui! Mitä nää oikeesti teet siellä? Mitä nää teet siellä? Mikä villisika? Semmonen villisika, joka on sairaana. Semmonen villisika, jolla on AIDS. Nahkalakki. Ei tuo edes näytä lakilta. Tuo näyttää joltakin aidalta. Tai joku naamari. Hetkonen, onpa... Mulla on niinku tämmönen hieno maski päässä. Apua! Hei, mä oon Sly Cooper. En mä tarvita maskeja. Joku... Well. Et voi tehdä näin mulle! Nyt mä rakekuittaan pelistä! Noi! Nää kaksi tiimaa. Oikeesti mä tuun häviämään tän niin. No, toisella on puuhakku ja toisella on puumien. Hei, mulla on sun timanttilapio muuten. No on täällä ihmeen kirveä. Tai siis kurpitsa on yks kautta. Noniin. Mulla on sitä vähän parempi ase, mutta jos ne löytää jonkun kivimiekan, niin ei, kiitos. Mutta sanat tönästyne alas täältä. Tuo.
da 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 da. Et tosissas. You need to climb over there. Yks menee alas. On. En minä osu tohon. Mulla on niin huono tähtäys. Miltä tää näyttää tämmönen tämmösen blokin väliin? Hyvästi. Hei, mä oon sun vieressä! Joo. Mä oon tärkeämpääkin asia. Tärkeämpääkin tekemistä tässä, kun seurata sinua siellä. Se on lepakkona. Pam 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 pam. No ei. Kato mä kämpin. No, mulla on tärkeämpääkin tekemistä kuin sinua. No ei. Tää on niinku eeppinen combat. Battle minigamein. Nyt mennään! Hoi joho! Ja tää video ei todennäköisesti oo mäkkäri sponsoroinut. Vai tässä oli vielä tämäkin. Onks tää video mäkkäri sponsoroinut? Joo. Miten mä en pääs... Apu! Yes! Boom! Combat! Kohta lukee tossa video alakulmassa sisältää maksettua mainossisältöä. Asemiin! Laakso. No on sekin ihan hyvä. Tää kelpaa. No joo, paremmin kuin Halloweeni. Hei, kato, ollaan vierekkäin. Hei, tiimataanko? Joo! Eikö ihan oikeesti? Mä niin surin. Okei, tiimaa. Mennään tänne ylös. Joo. Äkkiä, mulla on puukuokka. Wow! Missä nää oot? Tuu tänne siniselle dragonille. Oota, missä on sininen dragon? Tuolla noin. Mä tulen. Tänne näin. Kummiks sä lyöt mut tästä alas? Joo, sitten haha, puukko. Joo, minä vähän tässä selkään puukotin. Kumminkin sinä teet sen sillä. Mun on noin. Mulla on timattomia, ei kannata tulla. Näin, joka kestää, joka jolla pystyy eiskeen 2 kertaa. Mä otan kyllä ton lapio. Hei! Joo. Mitä? Ota. Oota. Anna mulla kypärä. No, ei mulla oo kypärä sulle. Mennään tonne punaiselle lohikään, mä oon sieltä saa kasvaa. Let's go. Hypätään veteen. Okei. Okay. Halleluja! Blumps! Apua, se tulee, no niin. Nyt se tappaa mut. Tää kuulostaa vähän tyhmältä sitten, kun ei oo jotain musiikkia videossa, kun kuulostaa vähän... Kuulostaa siltä, että me vaan tällä äänellä, että wow, hei, hei, hei. Kun jotkut sanoi, että hei, haluatteko musiikki näihin videoihin, niin sitten jotkut sanoi siellä jossain vanhassa Battle Minigame videossa, niin sitten sanoi, että joo. Niin nyt on musiikkia. Tulee meillä joku Kung Fu Panda tästä. En mä kuule mitään musiikkia. No ei, sulla on musiikkia päällä. Tulee mieleen ihan Kung Fu Panda. Miten tulee punaisen lohikärmeen päälle, jos mä pääsin? Eikö tuolta joo? Alright. Minä muistan. Autsista. Mä oon mitään säännyt teiltä. No hyppäsit Soul. Liian korkealta. Se on huonoilija. Minä hain ton chesti. Jotenkin tästä piti sinun ulalla. Ulalaa! No okei, okay, tosta pääs. En mä tiedä mistä sinne. No, ehkä täältä. Vois. Okei, siellä on purkkaa, en mä jaksa muuttaa. En mä jaksa. On niin rohkea, etten jaksa. Tästä pääsee. Hyvästi. No niin, mä pitää nyt vaan osua tuohon. Yeah boy. Hoho. Mulla on vähän lagaa tää. Että sä välillä juokset paikalla, sitten sä vaan yhtäkkiä meet hirveen kovaa sitten. Joo, tiedän sen. Ei hui, meinasi tippua. Hoho. Satto. Ja ton.
No niin, mulla on niinku nytten puinen kuokka, joka mä liekehditän ekaa, sitten mä vähän. Ai, ei, apua, missä? Ai, ei, tässä. Ei, no! Miksi sä teit ton? Ei voinut vastustaa. Mä avaan ton alkupaikan. Joo. Mä justi se kuulinkin sanomaan, mistä se sanoi, niin sitten mä avaan ton alkupaikan. Miten tuo kuulosti jotenkin niin hauskojen kotivideolla juonta? Mä avaan nyt alkupaikan. Sä jotenkin puhuu aina tollaisen juontaja siellä hauskat kotivideossa. Mä avaan nyt alkupaikan. Tommosella äänen. Kutisto. Joo, Halloween. Halloween. Tää on ihan hyvä tää, ihan kiva tää texture pack. Mulla on tää texture pack. Samoin. Tiedätkö mikä on hyvä texture pack niinku lisätä tähän minipeleihin? No. Se luonnollinen texture pack. Nytten tiimataan. Ja sitten loppuussa vasta jos me niinku selvitään. Niin. Okei. Okay. Ja mulla on niinku niin vaikee luottaa sun nyt. Pistä. Aitsista paitsita. Meikä. Meikä. Pikku taas oli tuomittu putoamaan. Kyllä. Epic comeback. Mitä te? Mä laitan tän videolle, niin sitten kai saakeli itkupillissa. Mä tein seikkailuun! Kutistolla. Oot sä tosis? Mä haluan eri mappeja. Just pelattiin tämä. Niin. Seuraavana piiritys ja sitten se raja. Päällikestöille. Pakoon! Jee, mä sain miekan. Minäkin tulen. Kun tässä niin pitää tiim... En, jos... Sitten kannan, jos sä teet se toisen kerran. Okei, okay, hyvä. Kaikki siellä kommentissa, miksi sä et tappanut sitä? Häh? Mitä? Mä menin just maailman vaarallisimmalle chestille. Okei. Okay. Ah, sulla on lapio. Mä yleen. Niin on silleen, en mä taida kannata kauan. Au. Missä täällä on chesti? Ja jos joku ihmettelee, että miten saa kaikki kamat chestissä kerralla, niin painaa tätä L2, sitten L1, niin se ottaa kaikki kerralla. Mulla se ottaa, kun painaa vaan L1. Niin, mutta kun sun pitää eka mennä siihen testiin, siihen, että sä pystyt valitsemaan sen. Wow. Mennä hakkaan noin noobit. Ootan nytte. Herra jumala sä. En mä vaan. Äkkiä. Hei. Oh. Täällä on yksi tyyppi. Haja. En mä jaksa jarruttaa suun. Ah, mä sain pökät. Hetkone. Mitä ihmettä? Mä en saanut pöksyjä. Ei kun ne oli kengät. Mitä ihmettä näytti kyllä pöksyltä? No minä tuu sinne. Minne sä menit? Oho, mihin? No niin. En mä tiedä mihin mä menin. Pitäis on muu tietää? Häh? Ah, Power Ranger! Mä näen sut. Aha. Yeah, boy. Au, apua mut tapetaan! Se on sinusta kiinni! Mitä tulee apuun? No tule äkkiä! Apua, mä räytän itteni kohta. Heija! Hui! Mä heitä siihen hidastusjuomaan! Hyvin on osuttu. Äkkiä se ei saa regenä. Ei, tolla on kivimekka! No! Apua, auta! Älä hei! Please, tuu auttamaan! Tuu apua! Mä sain tuon toiselta. Joo, mä kuolen. Heippa. Apua. Mä tuun apuun! Tule äkkiä! Pelastuspartio! Oh-oh. Ei. Hei, mä olen edes kiitollinen. Hei, mä kuolin pelastaessani sun henkeä. Joo. Mitä? Herra jumala! Ei, mä kuolin!
Mä sain tapettua se, kun se osui siihen TNT:seen, mutta mä olin tuleessa, niin mä kuolin siihen. Mä huomasin alhaalla, kun siinä on se ihmeen häkki, jossa se endi juksta. Oot sä tosissas. Mä, voi Jeesus, kuka haluaa kutistolan koko ajan? Tää on jo kolmas kerta. Miks tää niinku muuttuu tää mappi koko ajan? Tässä on nyt enemmän chestiä. No kun meitä on enemmän porukkaa. Ai niin, joo. Jee, mä sain 2 bovia. No hei, mä sain speedia. Missä nää oot? Sitten mä sain paranemista. Ai siellä. Sitten mä sain tulen kestoa. Sitten mä sain lisää paranemista. äkkiä kiire on. Meitä ei seurata? Ei, hyvä. Tähän meni hyvin. Oletko tyytyväinen itseäsi, kun saat sen chestin? Joo, olen. Sitä olis jättänyt minulle. No niin. Sitten viime sekunnilla niin rämpötä. Okei. Yksi. No niin, NYT nyt. Rämpötä! Yes! Yes! Hirve bileet, kun sä No kunhan ei oo kutistolla. No niin, let's go. Nyt alkaa. Let's go. Joo, voit sä ihan rauhoittukin. Jotenkin mulla tulee mieleen skyrim tästä musiikista. Haluatko boostit? No, voisin ottaa. Noin. Mä oon kaon! Ai. Missä se jippe? Missä? Hei, nyt se... Jaa. Yeah. MJ:n 2003 pitää saada hengiltä. Missä se on? Eikö se olla sama skini, mikä me tuokin tapettiin? Eikö se olla tuo sama skini? En tiedä. I don't know. Mitäs? Slyblokkeja. Slyblokkeja. Slyskini, oho. Tää on niinku semmonen kunnon spesiaali tälle. Katsotaan, onkohan se. Tää on tämmönen vähän pitempi Battle Game video, koska ei tullut pitkä aika, niin tehdään tästä... No shit, on sitä pari viikkoa aikaa, kun mä viimeksi tein tästä jo video. Pari viikkoa vaan. Tässä on joku. Tipu. Ja. Hei. Yeah, boy. Ei se ei ollut se. No voi vitsit. Hitsin vitsiläin. Mitä nää sillä änkkäät? No, hyppäsin alas. Pum. Ho. Mitä nää sillä änkkäät? Hyppäsin alas. Pitää syödä. No niin. Let's go. Let's go and kill him with fire before he lays eggs. Wow. Coming. Ah, täällä. Ah. Come back. Ei, mitä? Täällä. Se tulee taas tänne. Mitä tää oikein hyppii? Nyt mentiin. Eikä meinata. Come on. Jo. Ah, siinä on tornit. Ei Jeesus. Täällä ylhäällä. Täällä, minä olen. Yes! Oo! Ei se oo toi sama. Mulla lagaa ihan sikana. Onko tää kivi vai rauta? Mä pystyn keräs sen kamoja ja se oli mulle niinku... Se näytti mulle ihan sairas ja järjettömän nopealta. Missä täällä on se vielä? Niinku
Sä niinku pysähdyt koko ajan paikalleen. Ja sitten sä menet nopeesti. Nice. Multa puuttuu aina chestpletti. Mikä siinä on? Tuolla menee toisella puolella näitä muuria. Mä vaan yritän povittaa. Paitsi no, mä mitäs? Mulla sä nyt taas ihan sairaan nopeena. Sehän kiva. Meinas osua muuten. Mä menen sitä vastaan. Ai, mitä? Ei, mut tapetaan! Ei, ei, mä kuolen. I'm dying! Musta se on se 23, koska se ei ole tää. Ei se seuraa, ei. Nyt on aika. Jes, meikä vielä on selvinnyt. Missä nää oot? Ha, hetkonen. Siinä! Joo! Miksi tää ei pysähdy? Kuule! Äkkiä! Hui! Miks mä ikinä osu? Tuo haluu tiimata. En mä tiima, kun se on ihan lovit varmaankin. Come on! Siis oikeesti tää ei kuole. Oi, kuka tappo? No niin. Loi sain vaan toinkin hengiltä. Loi sai. Hei, it's you and me. Missä nää oot? Let's kill each other. Tulisko troo? Come in. Yes. Aika loppu, mutta kumminkin meikä voitti nyt sinne rajamaihin, se saa olla meidän viimeinen mappi. Niin. Hetkone, mitä? Tiedätkö mitä? Se taisi rakee kuitata se Michi 2003, kun mä tapoin sen. Niin se rakee kuitata. Mistä on? Yes. No niin, nyt tää on viimeinen matsi. Rajamaat. Täällä on 2 Power Rangersia. Onko noin jotain tiimi vai? Arvoa mitä? Mitä? Sly Cooper mapissa. No niin. Sly 4:stä tuttu. Mulla on vähän vahinkopotioneet. I'm coming. Mulla on vähän speedipotioneet. No näköjään. Apua! Apua, sua seurataan. Hakkaus. Yes. tänne päin. Hammeri down. Mun paras ase on keppi, jossa on terävyys 2. Mun paras ase on. Täällä olisi miekka, jos kelpaa. Mun paras ase on. Täällä on miekka, jos kelpaa. Lyönkö sitä alas? Joo, ihan ilo on mieli ottaa sen lyönnin vastaan. Okay. Hei, mä sain sen chestplateikin. Katohan. Pitkästä aikaa sain chestplate. Tää on jo legendaarista. Hammer down! Menee tossa ääni vähän, kun tekee ääniä. Joo. Mitäs teet ääni? Se on kivaa. Miksi nämä ei ole slaipolotkeja? Hammer down! Jee, pöksyt. Nahkapöksyt. I have a meat blast for you! Ei just pelata Overwatchia, mutta mä tein Overwatch-reploja. Nei. Se tarkoittaa, että meillä on pelattava liikaa sitä. Se tarkoittaa, että sitä on pelattava lisää. Joo, no tietenkin on se hyvä peli. Tuo Power Ranger! Apua! Ei! Mä kuolen! Tuota Power Rangers! Joo, meikä kuoleni. Jos mä... Mitä? Herranjumala. Ei tarvi, mä oon vielä hengissä. Ainakin jonkun aikaa. Tuo keskellä on joku. Sehän kiva.
Meikä voitti sen. Meikä voitti sen. Mitä tää te? Eiku hetkone. Oho, että tämmönen salaa käytää. Toto Power Rangers. Salaa? Niin, joka johtaa... Johtaa tänne maan alle. Aika hyvä pakokeino ois kyllä. Hyvä, hyvä. Ei hui, että... Meinasin tappaa itteni täällä. Oispa se ollutkin harmi. Häh? Että se olisi ollut harmi. Top top Power Rangers. Range. Miks tää ei hypänny? Miks tää ei hypänny, kun mä hyppäsin? Ei sillä ollut moti. Ei varmaankaan. Tuntuu kun olisin kotonani, koska Sly Cooper. Paitsi että tää on Tennesseekin Cooperin koti. Niin, mutta kumminkin. Liittyy kumminkin Sly Cooperi. Näin. Enää meijä kaksi, tai meijä yksi jäljellä. Mulla lakaa tuo chesti tuona, että se niinku on tuo vaan auki tuo chesti. Loppuhuipennus, missä se yksi on? Täällä. Se on Power Ranger. Ja missä se täällä on? No täällä. Missä mä? No joo, sehän auttaa paljon. Ai tuolla. I'm coming! Se movittaa mua. Mä tuun selkään. Hyjaha! Tänne sulta! Mä tuun perään. Mä tuun takaa joo. Ai sillä on tornit. No, tornit. Minäkin tulen. Tapettaa se. Let's kill him. Come on. Hitto. Voi kertoa, että sillä toi pakeneminen ei jalka yhtään. Come on. Come on. Tuu sieltä. Mulla on nyt jossain supanipaparkkoukissa. Oho, hupsista. Mä oon sun suhu. No niin, jaa. Mitä? Miten sä voitit? Molemmille oli 2 tappoa. Ehkä se oli 50-50. Ja meikä oli onnekkaampi. Eikö se pitäis sitten olla tasapeli? Ei, mitä sitä semmosi. Kato, tää oli meikän video, meikän matsi. Ja meikä oli Sly Cooper, kuule. Se johtui varmaan siitä, kun mä olin Sly Cooper, niin, ja oli tuossa mapissa. Niin sen takia sä voitit etsiä mitään muuta syytä. Joo, mutta eiköhän lopeteta tämä video tähän. Mä rupeen vähän leikkailemaan näitä turhia kohtia pois. Ja kiitos todella paljon, että katsoitte. Muistakaa tykätä, jos olette lisää Battle minigamea tai mitään muutakaan minigamea, mutta ehkä mä pelaan tätä vähän enemmän, koska mä tykkään tästä enemmän vähän tästä Battlesta. En tiedä, milloin tulee liitoja semmosia. Teemet tykkäyksiä. Jaa. 10 000 tykkäsi tälle videolle. Joo, 10 000 tykkäsi. Onko mahdollista? Ei. No joo. 10 000 tykkäystä. Joo, mutta... Taisi ehkä ekaa trendaamissa videossa. Niin, joo, mutta nähdään ensi kerralla. Muistakaa katsoa alhaalta linkit Solbergin kanavalle ja sitten sinne Twitchiin, Twitteriin, joo, Instagramiin. Joo, joo. Apua Emmi. Joo, moikkelis koikkelis, on hirmeli hoi. Woodhub.